lähdetään tarkastamaan, mikä on jokioisten varalaskupaikka. Reilu 1,5 kilsaa paanaa ja parikymmentä metriä leveyttä. Ja 12 metriä leveä kone, niin kannattaa mennä ojaa. Herra amiraali, pilotti Mikko Kankaista on lähdössä lennolle jokioista varalaskupaikalta. No niin. Terve, miten harjoitus on mennyt? Ihan hyvin on mennyt. Ensimmäistä kertaa täällä näin mä maaliskuussa aloitin hoidettiin lennot ja sillä niinku aika lailla poidukan nuorimpia mitä meiltä löytyy ja ihan hienosti mennyt. Kaksi kertaa käyty eilen. Ja mikäs tässä on vaikeinta tulla tähän? Ehkä toi kapeus tekee se. Kiitotien mittakin on, se on, niin kuin, se on puolet kapeampi mitä meillä Pirkkalassa. Joo. Mutta toi leveys on ehkä se, että pitää olla aika tarkkana, että tulin eilen aamulla tuli vajeri ja se oli kyllä ihan hieno kokemus, se pysäyttää nopeasti kyllä. Oli vaan lentotukialuksella tullut vajeri tosi matkustajana, mutta sekin on mielenkiintoinen. Varmasti tosi mielenkiintoinen, joo. Voi kuvitella. Tää vähän niinku enemmän noudattaa tämmöstä soranajan toimintaa, että ollaan jossakin tuo punkkereissa, ollaan ja maataan ja lähdetään lennolle, niin tullaan sieltä punkkerista ylös. Vedetään luotiliivi päälle ja juostaan miljoonaa koneelle ja lähdetään taivaalle, koska niinku taivaalla ollaan niinku turvas. Tää maanpallo on aika haavoittuva se kausi. Että sillä se valmistelu on ehkä vähän niinku heikompaa, että se aikaisemmin se valmistelu on tehty jo niinku aikaisemmin peruslentokoulutuksessa ja tää on sitten soveltamista. Runway 14, right turn, which after join left base runway 32. Runway 14, Tampa Tech, right turn, we have turn. Lennosto varautuu omalta osaltaan kriisitilanteessa vastaamaan omasta ilmapuolustusalueesta ja sodan aikana niin lennosto tai hävittäjälentolaivuista muodostettaisiin sodan ajan lentueita ja siihen kuuluu paljon, että me otettaisiin kenttiä käyttöön, tarvittaessa varatukikohtia, maantienpätkiä ja tietysti kutsutaan reserviläisiä riviin ja se tietotaito ja henkilömäärä vahvistuisi ja sitä kykyä tehdä toimintaa niin vuorokauden ympäri niin parannettaisiin tämmöisissä tilanteissa. Se ainakin, mitä tästä jäi käteen, niin ainakin voi sanoa, että on tuollakin tiellä ajanut yli 300. Noin 300 kilometriä tunnissa on se nopeus siinä toi, mitä tullaan. Siinä ei ole semmoista rattia, millä ohjataan, vaan siinä on polkimet, millä ohjataan vähän etupyörää, että se kääntyy ileen. Mikä siinä aikalla saa tulla tarkasti siihen keskelle ja katselee, kun siihen istahtaa nopeutta 300, niin mikä siinä niin kuin puut vilisee sivuilla ja reunaviot vilisee aika lujaa. Jos niitä ehtii edes katteleen siinä, että keskittyy vaan, että pitää sen koneen suoras ja mennään niin kuin suoraan eteenpäin. 77, report turning final. Turning final, lipa 77. Yeah, so I'm within still 1-1. Number 2, number 1 is ready to go. On final. Number 2, number 1 is side still. 1-1. Sama homma jatkuu, ei ihan puolilleen, mutta noin 11 asti samanlaisia lähestymisiä tehdään tähän näin. Kyllä siinä vähän enemmän saa vielä yöllä olla kielikeskäys. Meillä on tässä nyt asennettuna Hornetin vajeripysäytysjärjestelmä PAK 12, joka mahdollistaa meille Hornetin pysäyttämisen lyhyellä matkalla. Voidaan asentaa tämä mihinkä tahansa tienpätkälle. Kuljettaja pyrkii tuomaan sen pysäytysjärjestelmään siten, että se koukku ottaa tuossa heti vajerin kohdalla kiinni.